Tervetuloa uuden videon pariin. Kuten tuosta otsikosta osasit päätellä, niin mä oon hommannut jonkun uuden auton. Katsotaan se ihan kohta puoli, että minkälainen yksilö on kyseessä. JDM-linjalla mennään, eli japanilainen tuontiauto kyseessä. Ja sitten tehdään itse autoon heti 5 muutosta tämän videon aikana ja katsotaan, että mihin suuntaan toi auton ulkonäkö sitten muuttuu. Mä oon yrittänyt etsiä 4x100-jakosella jotain siistejä ja samalla edukkaita vanteita, mutta mä nyt siirsin noi vetsit, mitkä tässä oli talvena, laitoin tän akuan alle. Nyt kun se on matalampi, niin se näyttää hyvältä myös noilla. Ja noin blitzit, mitkä oli akuan alla, niin ne on sitten mulla tässä. Ja nää olisi ajatus nyt laittaa tohon uuteen kippoon. Jos olette aikaisemmalla videolla nähnyt on jossain taustalla, niin kyllä, tää on mun oma. Ja katsotaan nyt itse autoa vähän sitten läpi. Tää on ollut meillä myyntirivissä jonkun aikaa, ja tää on ulkoisesti vähän niin kuin, voisiko sanoa, kärsinyt yksilö. Konepellistä on lakkapinta heikko ja katosta, eli aurinko on paahtanut sitä lakkapintaa, että se on lähtenyt sitten siitä kuoriutumaan. Ja sitten toi helma on vähän rutussa, eli se vaatisi sitten fiksausta. Ja muutenhan tää niinku yksilöltään on tämmönen erikoismalli, tää on tämmönen tehtaalta kameleottiväri, eli taittaa ruskeasta kultaa, mitä tää niinku oikeesti niinku onkaan, mutta kai se jotenkin sitten tossa videolla hahmottuu. Mutta tämän suhteen olisi ajatus, että tämän voisi ehkä jossain vaiheessa sitten yliteipata. Mulla on ajatus vetää nämä lakkapinnat täältä kokonaan vesihiomalla veke ja sitten mahdollisesti teippaa tämä auto kokonaan yli. Mutta katsotaan vähän läpi tätä kokonaisuutta, että minkälainen auto kyseessä. Mulla on ollut tämmönen nelivetomalli aikaisemmin joskus 6 vuotta sitten ja tää on semmonen 130 jotain 1000 oli ajettu. 1.5 etuveto. Täällä on jotain lisää tämmöistä luukkua laitettu, mitä ei niinku vakiona oo. Ja nahkapäällysteet löytyy tästä kyseisestä yksilöstä, eli näihin penkkeihin tarkoitetut nahkapäälliset. Ja ulkoilta tosiaan saattaa näyttää pieneltä autot, mutta täällä on oikeasti tosi paljon tilaa. Mä oon 190. Täällä on niinku tämmönen sohvamaiset penkit ja vaihdekeppi on tässä. Ja ei täällä oikeastaan mitään niinku ylimääräistä oo. Ilmastointi löytyy. Täällä on näitä kromihärpäkkeet laitettu. Nää on ehkä ajatus ottaa kokonaan vekemään oikein fiilaan noista kromeista. Ainakaan tässä autossa. Mutta katsotaan mitä takaa näyttää. Täällä on just lasten istuimet, kun tää on ollut nyt tämmöisenä heittoautona tässä. Eli Alphardi on tuossa sisällä nosturilla tällä hetkellä, niin tällä ollaan liikuttu. Ja sitten täällä nyt on Japanin päästä joku aktiivisubbari tossa. Katsotaan sitten, kun vaihdetaan toi soitin, että skulaako tää. Ja jos ei skulaa, niin saa lähteä mäkeen. Mutta ihmetellään sitä sitten. Alustasarjana tässä valmiina teinin säädettävä alustasarja, mutta se on tällä hetkellä aika korkeahko. Se on ajatus siitä sitten laskea. Ja se on ensimmäinen muutos, mitä tehdään tähän autoon. Elikkä madalletaan sitä vähän. Ei muuta kuin tunkkii alle ja säätämään. Ei oikein tiedä, että rupeeks täällä satamaa vai onks täällä tämmöstä pilvistä vaan, mut välillä niinku tihkuttaa ja sitten taas ei tihkuta, niin katsotaan, mä tässä nyt pihalla väsään tätä. Katsotaan miten tää istuu tuon alle. Mä lasken alas ja mä katon kuinka paljon me madalletaan sitä sitten. Ja sitten samalla muutos numero 2 tässä, eli vanteet vaihtuu alle. 17 tuumaset tähän autoon monen mielestä voi olla vähän isot. Mä olisin halunnut kans 16 tuumaset, mutta mennään näillä nyt. Ja tästä mä lähden nyt mittaamaan, että kuinka paljon mä tiputan sitä autoa. Eli haen mittanauhan ja katon siitä semmoisen sopivan mukavan korkeuden, että se näyttää hyvältä. Ei täällä niinku kauheasti säätövaraa oo, mutta saa nähdä paljon se tosta putoaa. Säädetään nyt tästä maksimit ja vilkastaa sitten. Sen verran se tuli nyt matalammaksi tosta. Olisin halunnut kyllä reippaasti enemmän, mutta ei tuolla alustasarjalla enemmän sitten saa. Ei sit mennyt niinku sekään yhtään putkea. Etupäästä ei saa sitä tarpeeksi alas ja takapäässä sitten niinku RSR:n madallusjouset ja sitten teini-iskarit, eli täällä ei ole niinku mitään säätöä, että sitä pääsisi tuosta jousilautasta säätämään. Elikkä
Ei mennyt ihan putkeen toi auton madallushomma tässä, mutta mä heitän nyt joka tapauksessa taakse ne vanteet ja katsotaan miltä se näyttää. Pitää keksiä siihen sitten joku ratkaisu. Palataan tähän muutos numero 1 alustan madallukseen tuossa myöhemmin. Mulla on ehkä mahdollisesti siihen yksi ratkaisu kollegalla Jariksessa alustasarja. Ja se on halunnut tätä Teinin alustoa, mikä tässä on. Niin jos saisin ne vaihdettu ristiin, niin mä saisin sitä vähän alaspäin. Katsotaan sitä sitten myöhemmin. Tältä se näyttää tällä hetkellä. Ja tosta nyt haluaisi muutamat sentit ainakin, että tulisi alaspäin, niin sitten se näyttäisi oikein hyvä noilla vanteilla. Eli muutos numero 1 ja 2, 1 vähän kesken, mutta mennään numero 3. Eli täällä tämmönen takapyyhkijän vipu, moottori on tuolla paikallaan, niin tää otetaan veke ja laitetaan sinne tulppa sitten paikallaan, niin näyttää paljon paremmalta. Mulla oli tosta tulppasarjasta just toi niinku isoin loppu, niin mä en saanut tohon semmoista cleania laitettua, niin mä tein tosta vanhasta tollasen. Mutta on ainakin se pyyhkien moottori tappi siitä veke ja se on paljon siistimpi noin. Muutos numero 3 tehty. Seuraava muutos numero 4, niin saa kyllä lähteä nää kromit pois. Mä en tiedä voiko tätä laskea miksikään muutokseksi, mutta muutos se on tehdä autoon. No niin, nyt tos noin kromiosat lähtenyt, tai noin kromipaneelit, mitkä oli tosta päällä, ne on kaikki otettu nyt pois, niin ei pistä täällä silmää. Snadisti jäi tuommoista pientä liimajäämää, mutta otan sen sitten oikealla aineella pois. Ja täältä otin nyt Japanin tietullin semmoista antennit vekeä ja pari tuommoista lisälaitetta, mitä tuossa oli, niin on cleanimpi tosta koelaudan päältä. Nyt mä oon täällä työpaikalla, vaihdetaan alustaa tässä parhaillaan robikaaristiin ja Benkku toi mulle soittimet. Ostin tänään tommoset käytetyt 2D soittimet, yksi tulee tähän ja Benkku lupas vääntää sitä samalla tässä. Niin katsotaan sitten kun on soitin vaihtunut, niin se on muutos numero 4. Vai 5. Saatiin se muutos numero 1 nappi, eli siellä on alustasarja nyt vaihdettu Robigans ristiin ja korkeus on saatu just siihen korkeuteen mitä mä halusin. Eli että noi vanteet näyttää hyvältä ja korkeus on sitten sopivasti tuossa renkaan kohdalla, niin auto näyttää ihan erilaiselta. Voitte toki heittää alas kommenttia, että mitä mieltä te olette. Auton ihan nopea huuhtasin tossa ennen kuin lähden kotiin päin ja sitten Benkku kävi täällä sitten laittamassa tommosen alppinen 2D soittimen tohon paikalleen ja se on sitten yhdistetty niskulaa sitten musiikki kans ja kaikki radiotaajuudet täällä Suomen päässä. Ja tässä Bluetooth-valmius, niin se oli se niin sanotusti ehto mulla sitten soittimen suhteen. Kyselin tullut ryhmästä edullista 2D soitinta, niin sitten niiltä löytyi sitten tosiaan työpaikalta pari minkä sitten ostin pois. Jos niinku kotosalla ja matkalla laskin, niin siinä oli ainakin 5 muutosta tähän ja kyllä se ihan erilainen auto on siihen nähden, mistä me tänään lähdettiin. Hyvän näköinen. Vielä kun sais nää kaikki lakkaviat täältä hoidettu pois alta, niin sit se rupee näyttää jo hyvältä. Tän suhteen vielä muutoskatsastus, eli tuo korkeus pitää käydä muutoskatsastamassa ja sitten tuo vanteen tuumakoko, niin ei tule sitä tien päälläkään mitään ongelmaa. Nyt on uusi aamu ja tulin tänne Kehän autokatsastusylästölle muutoskatsastaa tuon BB:n, eli alusta ja vanteet ja sit voi huoletta ajaa. Aamukahvi tässä samalla ja odotellaan hetki. Nyt on toi alla oleva BB:n alusta muutoskatsastettu, vanteita muutoskatsastettu ja sitten toi nykyinen korkeus on kans sitten paperilla, niin on siltä osin tehty. Kiitos jälleen Kehän autokatsastuksella.
Mutta tähän on nyt hyvä lopettaa tää video. Mä kiitän kun katsoit videoa ja nähdään taas ensi viikolla uudestaan. Ei mulla oikeastaan muuta. Jättäkää kommenttia kommenttikenttään, jos jäi jotain mielen päälle, ja se on moro.